Oppitunti 1. Varhainen puuttuminen puutarhanhoitoon. Olen viime aikoina miettinyt puutarhaamme. On todella hyödyllistä havaita tuholaiset ajoissa, ennen kuin ne aiheuttavat vahinkoa. Ehdottomasti. Varhainen havaitseminen voi säästää meiltä niin paljon vaivaa myöhemmin. Mitä merkkejä yleensä etsit kasveja tarkastaessasi? Tarkistan lehdistä mahdolliset epätavalliset täplät tai merkit nuutumisesta. Tuo on fiksu lähestymistapa. Minulla on tapana etsiä lehtien alta piilossa olevia ötököitä. Kyllä. Nuo pienet otukset voivat aiheuttaa tuhoa, jos emme huomaa niitä. Oletko löytänyt tehokkaita menetelmiä tuholaisten torjuntaan? Mieluummin käytän luonnollisia hoitokeinoja, kuten neemöljyä. Se on turvallista kasveille. Kuulostaa tehokkaalta. Olen kuullut, että valkosipulisuihke voi myös torjua tuholaisia. Se voi onnistua. Lisäksi se on helppo tehdä kotona. Pidän ajatuksesta pitää puutarhamme kemikaalittomana. Minä myös. Se on parempi ympäristölle ja terveydellemme. Entä seuralaisistutukset? Olen lukenut, että ne voivat auttaa tuholaistorjunnassa. Kyllä. Tietyt kasvit voivat torjua tuholaisia luonnollisesti, kun ne istutetaan yhdessä. Tuo on kiehtovaa. Minun pitäisi tutkia, mitkä kasvit sopivat hyvin yhteen. Kokeillaanpa tällä kaudella muutamia menetelmiä ja katsotaan, mikä toimii parhaiten. Näin pidämme puutarhamme terveenä ja kukoistavana. Oppitunti 2. Karsimisen taito. Tunnen itseni saavuttaneeksi tavoitteeni. Ensin karsin pois kaikki vanhentuneet ja tarpeettomat tavarat. Se on upea alku. On uskomatonta, miten paljon tilaa se luo. Todellakin. Yllätyin siitä, kuinka monta vanhentunutta tuotetta löysin. Niin käy kaikille. Unohdamme usein, mitä olemme varastoineet. Juuri niin. Nyt hyllyt näyttävät paljon siisteiltä ja järjestelmällisiltä. Sinun pitäisi olla ylpeä. Tavaran karsiminen voi olla pelottava tehtävä. Kiitos. Entä sinä? Miten siivous sujuu? Edistyin. Lajittelin vaatteeni ja lahjoitin useita esineitä. Se on mahtavaa. Tuntuu hyvältä päästää irti asioista, joita emme käytä. Kyllä. Ja se tekee tilaa uusille tavaroille, joista todella pidämme. Löysitkö vaatekaapistasi jotain yllättävää? Niin löysin. Löysin mekon, jonka olin unohtanut. Se istuu edelleen täydellisesti. Onpa mukava yllätys. Se on kuin soppailisi omassa vaatekaapissa. Juuri niin. Tuntuu kuin minulla olisi uusi asu kuluttamatta yhtään rahaa. Nyt on aika siivota ja löytää piilotettuja aarteita. Oppitunti 3. Kauhea juoksija. Kuulin viime viikonlopun kilpailusta. Se oli katastrofi. Todellakin. En voi uskoa, että joku on kompastunut omiin kengännauhoihinsa. Tuo on klassinen moka. Sen on täytynyt olla melkoinen näky. Kuvittele yleisön reaktio. Heidän on täytynyt nauraa ääneen. Ehdottomasti. Ei ole joka päivä sitä, että joku istuu kasvot istumassa radalla.
Vaikuttaa siltä kuin kohtaus olisi jostain komediaelokuvasta, eikö vain? Niin, ja mietin, mitä juoksijan mielessä liikkui. Ehkäpä. Minun olisi pitänyt solmia kenkäni kaksinkertaiset solmut. Tai ehkä, voitan tämän kilpailun, pikaisten torkkujen jälkeen. Se selittäisi hitaan alun. Päiväunet ennen kisaa. Loistavaa. Melkoinen strategia. Mutta entä muut kilpailijat? Heidän on täytynyt olla hämmentyneitä. Onko tämä osa alkulämmittelyä? Totta. Voin kuvitella heidän väistelevän kaatunutta juoksijaa kuin leikkiä. Ehkä peli, jossa vältellään esteitä. Juuri niin. Se on jo itsessään uusi urheilulaji. Mietin, yrittikö kukaan auttaa kaatunutta juoksijaa. Epäilen, että useimmat vain jatkoivat juoksemista. Sopivimmat selviävät. Kuinka armotonta. Mutta on vaikea auttaa, kun pakenee henkensä edestä. Totta. Entä jos juoksija vain nousisi ylös ja jatkaisi matkaa? Se olisi äärimmäinen paluu. Kompasin, mutta olen yhä täällä. Tuota henkeä minä ihailen. Älä koskaan luovuta, edes maan pinnalla. Kaikki on kiinni sinnikkyydestä, vaikka näyttäisitkin naurettavalta. Juuri niin. Jokaisella suurella urheilijalla on omat kiusalliset hetkensä, eikö niin? Totta kai. Siitä saa hyviä tarinoita myöhemmin. Ja tätä tullaan varmasti kertomaan vielä vuosienkin päästä. Kyllä. Muistatko juoksijan, joka kompastui ja josta tuli legenda? Jokaisessa kompastelussa on opetus, sanotaan. Todellakin. Ehkä meidän kaikkien pitäisi matkustaa vähän useammin. Niin kauan kuin se ei ole radalla, olen täysin sen kannalla. Samaa mieltä. Jätetään se ammattilaisten tehtäväksi. Viisas valinta. Missä kahvini on? Tarvitsen polttoainetta seuraavaa lenkkiä varten. Polttoaine on välttämätöntä, varsinkin jos aiot juosta kahvilaan. No, minun täytyy harjoitella juoksutaitojani varmuuden vuoksi. Koskaan ei tiedä, milloin estettä täytyy väistää. Tai kompastu omaan innostukseesi. Oppitunti 4. Opettamisen ilo. On aika huvittavaa, kuinka monta kysymystä opiskelijat voivat esittää 1 tunnin aikana. Se on todellakin kuin tietokilpailu. He onnistuvat aina yllättämään meidät. Joskus mietin, onko heillä salainen kysymyslista valmiina. Se selittäisi joidenkin kyselyiden satunnaisuuden. Esimerkiksi miksi he kysyvät voileipien historiasta. Tuo pahamaineinen voileipäkysymys. Se näyttää olevan opiskelijoiden suosikki. Ehkä he ajattelevat sen parantavan heidän kulinaarisia taitojaan. Tai ehkä he uskovat sen olevan ratkaisevan tärkeää kokeen läpäisemiseksi. Tuo olisi kyllä mielenkiintoinen koekysymys. Selitä voileivän merkitys nykyyhteiskunnassa. Voin jo kuvitella luovat vastaukset. Jotkut saattavat väittää, että se on vapauden symboli. Toiset voisivat sanoa, että se edustaa yhtenäisyyttä, tuoden yhteen eri ainesosia. Juuri niin.
Jokaisella opiskelijalla on ainutlaatuinen näkökulma, aivan kuten heidän voileivilläänkin. Ja juuri se tekee opettamisesta niin palkitsevaa. Täytyy sanoa, että nautin heidän vastauksiensa huumorista. Huumori on loistava tapa sitouttaa oppilaita ja tehdä oppimisesta nautinnollista. Kyllä, nauru on todellakin paras opettaja. Olen samaa mieltä, ja se auttaa luomaan mukavan oppimisympäristön. On kiehtovaa, kuinka paljon voimme heiltä myös oppia. Ehdottomasti. Opettaminen on loppujen lopuksi kaksisuuntainen katu. Ja jokainen katu on täynnä odottamattomia käänteitä. Aivan kuten meidän keskusteluissamme. Siitä puheen ollen, mikä on mieleenpainuvin kysymys, jonka olet saanut? Voi, se on vaikea kysymys. Kerran eräs opiskelijani kysyy, voisinko opettaa hänelle, miten eläimille puhutaan. No siinäpä kysymys, jota kannattaa nyt pohtia. Ehkä jonain päivänä he keksivät yleiskäyttöisen kääntäjän siihen tarkoitukseen. Odotan innolla sitä päivää. Siihen asti jatkamme opetusseikkailujamme. Oppitunti 5. Vapaaehtoistyöseikkailut. Tein hiljattain vapaaehtoistyötä yliopistossa. Se oli melkoinen kokemus. Kuulostaa kiehtovalta. Millainen organisaatio oli? Sitä kutsuttiin nimellä Frontier College. Opettajat tekivät samoja töitä kuin paikalliset kouluttajat. Miten se tarkalleen ottaen toimi? Tunsitko olosi tehokkaaksi roolissasi? Niin teinkin. Oli palkitsevaa nähdä opiskelijoiden parantavan taitojaan. Sen on täytynyt olla antoisaa. Minkä ikäryhmien kanssa työskentelit? Työskentelin pääasiassa aikuisten oppijoiden kanssa. He olivat innokkaita oppimaan. Se on mahtavaa. Mitä aineita opetit heille? Opetin englantia ja tietokonetaitojen perusteita. Se oli melkoinen haaste. Voin kuvitella. Kohtasitko opettaessasi vaikeuksia? Ehdottomasti. Jotkut opiskelijat epäröivät aluksi puhua. Miten kannustit heitä osallistumaan enemmän? Käytin pelejä ja ryhmäkeskusteluja. Se kevensi tunnelmaa. Tuo on loistava strategia. Loitko erityisiä yhteyksiä oppilaisiisi? Kyllä, tein niin. He jakoivat tarinansa, ja se loi siteen heidän välilleen. Se on sydäntä lämmittävää. Mikä oli kokemuksen paras osa? Heidän itseluottamuksensa kasvun näkeminen oli minulle kohokohta. Ymmärrän sen. On inspiroivaa nähdä henkilökohtaista kasvua. Todellakin. Opin heiltä yhtä paljon kuin he minulta. Siinäpä opettamisen kauneus piilee, eikö niin? Ehdottomasti. Se on kaksisuuntainen katu täynnä oppimista ja naurua. Oppitunti 6. Voimaharjoittelun hulinat. Harrastatko myös jonkinlaista voimaharjoittelua? Kyllä, teen jonkin verran painonnostoa kardioharjoitusten jälkeen. Kuulostaa aika intensiiviseltä. Miten päädyit mukaan tähän? Halusin kehittää kestävyyttäni ja tietenkin tehdä vaikutuksen ystäviini. Vaikuttavaa. Nostatko raskaita painoja?
Pidän kevyemmistä painoista ja useammista toistoista. Se pitää hommat mielenkiintoisina. Mielenkiintoinen valinta. Yleensä valitsen raskaamman tavaran. A. Eli nautit pienen auton nostamisen haasteesta, vai mitä? No, ehkä en autoa, mutta nautin kyllä rajojen rikkomisesta. Voin vain kuvitella. Varmista vain, ettet muutu supersankariksi yhdessä yössä. Jos tekisin niin, käyttäisin ehdottomasti viittaa kuntosalilla. Viitta olisi melkoinen muotilause, täytyy myöntää. Ehkä voisin aloittaa uuden trendin. Supersankaritkin nostavat. Se herättäisi varmasti huomiota. Näen jo otsikot. Painonnostajasta tulee paikallinen legenda. Ja olisin ykkösfanisi kannustamassa sinua sivusta. Arvostan tukeasi. Voisit olla henkilökohtainen kannustajani. Minun pitäisi sitten harjoitella kannustushuutojani. Nosta se korkealle, anna sen lentää. No olipa tarttuva suosion osoitus. Ehkä nostan raskaampia esineitä tehdäkseni sinuun vaikutuksen. Siinäpä se henki. Muista vain venytellä jälkikäteen. Venyttely. Eikö se ole herkkähermoisille? Ei ollenkaan. Se pitää lihakset tyytyväisinä ja valmiina toimintaan. Otan neuvosta vaarin. Onnellinen lihas on vahva lihas. Oppitunti 7. Vatsan heikkouden ymmärtäminen. Oletko koskaan miettinyt, miksi joillakin ihmisillä on vatsassaan tuo outo pullistuma? Kyllä, olen nähnyt sen. Se vaikuttaa melko yleiseltä. Mikä sen aiheuttaa? Se voi johtua vatsan lihaskerrosten heikkoudesta. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Miten tämä heikkous ilmenee? Joskus se tapahtuu raskauden tai merkittävän painonpudotuksen jälkeen. Ahaa, ymmärrän. Eli lihakset eivät pysty pitämään kaikkea paikoillaan. Juuri niin. Tämä antaa suoliston työntyä eteenpäin rakoon. Kuulostaa epämukavalta. Onko tähän apua tarjoavia harjoituksia? Kyllä, on olemassa. Vahvistavat harjoitukset voivat tukea vatsanpeitteitä. Mielenkiintoista. Millaisia harjoituksia suosittelisit? Harjoitukset, kuten lankku ja jalkojen nostot, ovat varsin hyödyllisiä. Olen kuullut lankuista. Ne tuntuvat haastavilta. Kuinka kauan niitä pitäisi pitää kädessä? 30 sekunnin tai minuutin tavoittelu on hyvä alku. Se on hallittavissa. Entä jalkojen nostot? Ovatko ne helppoja? Ne voivat olla aluksi vaikeita, mutta ne kohdistuvat todella alavatsaan. Minun täytyy kokeilla niitä. Onko vinkkejä aloittelijoille? Aloita hitaasti ja keskity suoritustekniikkaan välttääksesi loukkaantumisia. Kuulostaa viisaalta. Pitäisikö lääkäriin ottaa yhteyttä ennen aloittamista? Kyllä, varsinkin jos on olemassa ennestään joitakin sairauksia. Arvostan neuvojasi. On hyvä tietää, että on olemassa tapoja parantaa voimaa. Ehdottomasti. Johdonmukaisuudella voi nähdä upeita tuloksia. Olen innoissani aloittaessani kuntomatkani.
Kiitos kannustuksesta. Ole hyvä. Kannustetaan toisiamme matkan varrella. Oppitunti 8. Matkakertomuksia. Lentoni sujui mutkattomasti ja laukkuni saapuivat nopeasti. Se on helpotus. Löysitkö kulkuvälineesi helposti? Kyllä, löysin sukkulabussin aivan terminaalin ulkopuolelta. Erinomaista. Nuo sukkulat voivat olla joskus melko hankalia. Todellakin. Kerran odotin tunnin sukkulaa, jota ei koskaan tullutkaan. Voi ei. Kuulostaa turhauttavalta. Mitä teit? Päädyin ottamaan taksin, joka maksoi maltaita. Se on mukavuuden hinta, luulen. Totta. Opin läksyni. Tarkista aina bussiliikenteen aikataulu. Viisas päätös. Nautitko lennosta muuten? Kyllä, lennon aikainen viihde oli yllättävän hyvää. Mitä katsoit? Ehkä romanttista komediaa. Ei, katsoin dokumentin juuston valmistuksesta. Juusto. No se on mielenkiintoinen valinta. Luulin sen olevan juustoista, mutta se oli aika kiehtovaa. Ymmärrän kyllä, miten juuston tuotanto voi olla kiehtovaa. Ne näyttivät, miten juusto kypsyy ja kehittää makuja. Kuulostaa ihanalta. Minunkin pitäisi ehkä katsoa se itse. Suosittelen lämpimästi. Se kyllä teki minut nälkäiseksi. Dokumentti, joka herättää ruokahalusi. Onpa vaikuttavaa. Juuri niin. Lennon loppuun mennessä teki mieli juustotarjotinta. Se on luksusta, jota osaan arvostaa. Ehkä meidän pitäisi juhlistaa saapumistasi juustotarjottimella myöhemmin. Kuulostaa loistavalta idealta. Juusto ja hyvä seura sopivat täydellisesti yhteen. Olen samaa mieltä. Tehdään tästä perinne joka kerta, kun vierailet. Oppitunti 9. Myöhästyminen. Hei. Sain juuri viestisi. Oletko todella myöhässä tänä iltana? Kyllä, pelkäänpä niin. Olen jumissa liikenteessä. Onko se ok? Tietenkin. Liikenne voi olla melko arvaamatonta. Arvostan ymmärrystäsi. Yritän toimia nopeasti. Ei tarvitse kiirehtiä. Turvallisuus ennen kaikkea. Kiitos. Ajan varovasti, vaikka haluaisinkin kovasti katsoa elokuvan. Mistä elokuvasta olet eniten innoissasi? Odotan innolla uutta komediaa. Olen kuullut, että se on hulvaton. Olen kuullut siitä myös paljon hyvää. Onko sinulla suosikkinäyttelijää siinä? Kyllä. Pääosan esittäjä naurattaa minua aina. Hänen ajoituksensa on moitteeton. Olen samaa mieltä. Mielestäni hän osaisi tehdä jopa ostoslistasta hauskan. Se on lahjakkuus, jota kaikilla ei ole. Totta. Mietin, miten hän valmistautuu rooleihinsa. Ehkä hän opiskelee huumorintajua tuntikausia.
Tai ehkä hän vain tarkkailee arkipäivän tilanteita. Kuulostaa hyvältä lähestymistavalta. Elämä on täynnä hauskoja hetkiä. Ehdottomasti. Löydän usein huumoria arkirutiineistani. Minä myös. Kuten silloin, kun vahingossa puen päälleni eristävät sukat. Tuo on klassinen virhe. Olen tehnyt sen useammin kuin jaksan laskea. Se on kuitenkin loistava keskustelun aloittaja. Todellakin. Mitä mieltä olet tyylikkäistä valinnoistani? Juuri niin. Ja sitten voit syyttää siitä muotitietoisuutta. Muistan sen. Syleilen erivärisiä sukkiani ylpeydellä. Ja minä liityn seuraasi. Yhdessä aloitamme uuden trendin. Muodikkaasti hämmentyneen trendi. No nyt kuulostaa hitiltä. En malta odottaa saapumistasi, vaikka se olisikin myöhässä. Oppitunti 10. Turvassa ja ajan tasalla pysyminen. Tietoinen ja ennakoiva toiminta voi auttaa meitä suojelemaan itseämme. Juuri niin. On erittäin tärkeää pysyä tietoisena ympäristöstämme. Luin hiljattain artikkelin henkilökohtaisen turvallisuuden vinkkeistä. Ai, mitä vinkkejä mainittiin? Yksi vinkki oli, että luota aina vaistoihisi. Tuo on pätevä neuvo. Mututuntumallamme on usein suuri merkitys. Niin, ja toinen vinkki oli pitää hätäyhteystiedot käden ulottuvilla. Se on järkevää. Joku, jolle soittaa, voi olla rauhoittavaa. Aivan. Ja on viisasta tietää paikalliset hätänumerot. Olen samaa mieltä. Se voi säästää arvokasta aikaa kriisitilanteessa. Lisäksi on tärkeää olla tietoinen julkisilla paikoilla olevista poistumisreiteistä. Erinomainen pointti. Nopean poistumisen taito voi olla hengenpelastavaa. Oletko koskaan harjoitellut mitään itsepuolustustekniikoita? Olen käynyt muutamilla kursseilla. Ne olivat yllättävän voimaannuttavia. Voin kuvitella. Minun pitäisi liittyä seuraasi tunnille. Se olisi hauskaa. Lisäksi uusien taitojen oppiminen ei koskaan haittaa. Olen samaa mieltä. Ja voimme pitää toisemme motivoituneina. Juuri niin. Tiimityöskentely tekee kaikesta helpompaa ja nautinnollisempaa. Tiimityöstä puheen ollen, pitäisikö meidän perustaa turvallisuuskerho? Kuulostaa loistavalta idealta. Voisimme kutsua ystäviä mukaan. Voisimme järjestää säännöllisiä tapaamisia keskustelaksemme turvallisuusvinkkeistä. Ja ehkä jopa kutsua vierailevia puhujia. Se parantaisi oppimiskokemusta. Kyllä. Yhdessä voimme luoda turvallisemman ympäristön kaikille. Tykkään tästä. Tehdään tästä klubista totta. Oppitunti 11. Musiikilliset pyrkimykset. Mahtavaa. Olen aina halunnut oppia soittamaan jotakin soitinta. Oikeasti. Mistä soittimesta olet kiinnostunut? Minulla on heikko kohta kitaraa kohtaan. Se vaikuttaa niin monipuoliselta.
Kitara on loistava valinta. Mikä siinä sinua kiehtoo? Pidän siitä, miten sitä voi käyttää lähes kaikissa musiikkigenreissä. Ehdottomasti. Lisäksi se sopii loistavasti yhteislauluihin. Juuri niin. Voin jo kuvitella itseni nuotion äärellä näppäilemässä. Kuulostaa ihastuttavalta. Oletko koskaan kokeillut pelata? Yritin kerran, mutta sormiani sattui liikaa. Klassinen aloittelijan kamppailu. Se kyllä helpottaa, lupaan sen. Toivottavasti. Kuinka kauan sinulla kesti oppia se? Minulla kesti muutaman kuukauden ennen kuin tunsin oloni mukavaksi. Se on rohkaisevaa. Käytitkö oppitunteja vai opetitko itse? Aluksi kävin tunneilla, mutta sitten aloin tutkia itsekseni. Kuulostaa hyvältä tasapainolta. Onko aloittelijalla vinkkejä? Aloita yksinkertaisilla soinnuilla ja harjoittele säännöllisesti. Minä pystyn siihen. Entä laulut? Valitse kappaleita, joista pidät. Se tekee harjoittelusta paljon nautinnollisempaa. Loistava neuvo. Aloitan jostain helposta, kuten klassisesta. Tuiki, tuiki, pieni tähti on aina hyvä valinta. Täydellistä. Voin tehdä sillä vaikutuksen ystäviini. Ehdottomasti. He hämmästyvät kyvyistäsi. En malta odottaa, että pääsen aloittamaan. Mikä on suosikkikappaleesi? Rakastan Wonderwallin soittamista. Se saa aina kaikki laulamaan mukana. Tuo on upea kappale. Minun täytyy opetella se seuraavaksi. Et tule katumaan sitä. Musiikki tuo ihmiset yhteen. Olen innoissani tästä matkasta. Kiitos kannustuksestasi. Ole hyvä. Pidetään jammailusessio, kun olet valmis. Odotan sitä innolla. Musiikki on todella upea seikkailu. Oppitunti 12. Aloittelijaystävälliset suositukset. Ilmoittauduin juuri kuntotunnille. Olen aika innoissani. Hienoa. Minkä luokan valitsit? Valitsin joogatunnin. Kuulin, että se on aloittelijoille sopiva. Erinomainen valinta. Jooga on ihanaa joustavuudelle ja rentoutumiselle. Toivottavasti en kaadu poseerausten aikana. Kaatuminen on osa hauskuutta. Naurat sille pois. Se on totta. Kaipaisin elämääni naurua. Kerro, jos tarvitset suosituksia aloittelijoille sopivista kursseista. Arvostaisin sitä. Mitä muuta ehdotat? Ehkä tanssikurssi. Se on hauska tapa pysyä aktiivisena. Tanssi kuulostaa nautinnolliselta. En tosin ole paras tanssija. Ei hätää. Jokainen on aloittelija jossain vaiheessa. Lohdullista kuulla. Mitä tyyliä suosittelisit? Zumba on fantastista. Se yhdistää tanssin ja kuntoilun eloisalla tavalla. Olen kuullut zumbasta. Kuulostaa ihan bileeltä.
Juuri niin. Et edes huomaa treenaasi. Tykkään siitä. Entä voimaharjoittelu? Aloita kevyillä painoilla. Keskity tekniikkaan raskaiden painojen nostamisen sijaan. Se on järkevää. Haluan välttää loukkaantumisia. Älykästä ajattelua. Turvallisuus on avainasemassa kaikissa harjoitusrutiineissa. Onko sinulla aloittelijan suosikkiharjoituksia? Kehonpainolla tehtävät harjoitukset, kuten kyykky- ja punnerrukset, ovat hyviä aloituksia. Kyllä minä ne hoidan. Aion kokeilla. Mahtavaa. Johdonmukaisuus on tärkeintä. Pidän sen mielessä. Kiitos kannustuksesta. Ole hyvä. Odotan innolla kuulevani edistymisestäsi. Pidän teidät ajan tasalla, varsinkin jos kaadun joogassa. Oppitunti 13. Terveellinen syöminen. Näen, että teillä on täällä paljon hedelmiä ja vihanneksia. Kyllä, mielestäni ne ovat välttämättömiä terveelliselle ruokavaliolle. Ehdottomasti. Onko sinulla vinkkejä jollekulle, joka haluaa aloittaa terveellisemmin syömisen? Totta kai. Pidä ensinnäkin hedelmät aina näkyvillä keittiössäsi. Loistava idea. Se tekee niistä houkuttelevampia. Juuri niin. Poissa silmistä tarkoittaa usein poissa mielestä. Entä vihannekset? Ne voivat olla joillekin vähemmän houkuttelevia. Ehdotan, että keksit luovia tapoja valmistaa ne. Kuten mitä? Tarvitsisin inspiraatiota. Kokeile paahtaa niitä oliiviöljyssä ja mausteissa. Se parantaa makua. Kuulostaa herkulliselta. Haluaisin kovasti kokeilla tuota. Et tule katumaan sitä. Pitäisikö keskittyä tiettyihin hedelmiin tai vihanneksiin? Pyri vaihteluun. Eri värit tarjoavat erilaisia ravintoaineita. Eli mitä värikkäämpi lautaseni on, sitä parempi. Juuri niin. Se on kuin söisi sateenkaarta. Tykkään noista kuvista. Entäpä välipalat? Valitse hedelmiä tai pähkinöitä sipsien tai makeisten sijaan. Se on fiksu valinta. Onko sinulla suosikki terveellinen välipala? Nautin omenaviipaleista mantelivoin kanssa. Se on sekä maukasta että täyttävää. Kuulostaa ihanalta. Lisään sen listaani. Tulet yllättymään positiivisesti siitä, kuinka tyydyttävää se on. Minun on myönnettävä, että minulla on vaikeuksia syödä tarpeeksi kasviksia. Et ole yksin. Monet ihmiset kohtaavat saman haasteen. Onko vinkkejä, miten niistä tulisi hauskempia? Kokeile lisätä niitä smoothieihin tai keittoihin. Se peittää maun säilyttäen samalla ravintoaineet. No onpa nerokas ratkaisu. Aion ehdottomasti kokeilla. Muista, että pienillä muutoksilla voi saada aikaan suuria tuloksia. Arvostan ohjaustasi. Olen motivoitunut aloittamaan tämän matkan. Oppitunti 14. Täydellisen matkan suunnittelu. On parempi varmistaa matkajärjestelymme hyvissä ajoin. Samaa mieltä.
Suunnitellaan tämä matka hyvin, jotta vältytään viime hetken kaaokselta. Mikä on ensimmäinen asia, joka meidän tulisi järjestää? Mielestäni meidän pitäisi varata majoitus heti. Se on fiksu veto. Onko sinulla mielessäsi jokin tietty paikka? Ajattelin tuota viehättävää pientä hotellia rannalla. Kuulostaa ihastuttavalta. Voin jo kuvitella merinäkymät. Kyllä. Ja aaltojen ääni on niin rentouttavaa. Pitäisikö meidän ottaa huomioon myös liikenne? Ehdottomasti. Meidän täytyy päättää, ajammeko vai lennämmekö. Autolla ajaminen antaisi meille enemmän joustavuutta, mutta lentäminen on nopeampaa. Totta. Kaikki riippuu siitä, kuinka paljon meillä on aikaa. Jos lennämme, meidän pitäisi varata liput pian. Kyllä, lentojen hinnat voivat nousta nopeasti päivämäärän lähestyessä. Entä aktiviteetit? Pitäisikö meidän tehdä lista? Loistava idea. Haluan käydä paikallisessa museossa ja rannalla. Haluaisin kovasti kokeilla jotain vesiurheilua siellä ollessamme. Laske minut mukaan. Olen aina halunnut kokeilla suplautailua. Kuulostaa hauskalta. Meidän pitäisi myös tarkistaa paikalliset tapahtumat. Kyllä. Festivaalit voivat lisätä ainutlaatuisen säväiksen matkaamme. Tarkistan tapahtumien aikataulut sillä aikaa, kun sinä hoidat majoituksen. Täydellistä. Tiimityöskentely tekee kaikesta tehokkaampaa. Entä ateriat? Pitäisikö meidän etsiä tietoa joistakin ravintoloista? Ehdottomasti. Haluan kokeilla paikallista ruokaa. Olen jo innoissani kaikesta herkullisesta ruuasta. Minä myös. Tehdäänpä lista ruuista, jotka on ehdottomasti kokeiltava. Se on sitten selvä. Hyvin suunniteltu matka on varmasti unohtumaton.